Klinika on siitä mielestä just kätevää, että se tekoäly seuloo hyvin, hyvin näitä potilaita. Mikäli oirekuvauksessa ilmenee jotain akuuttia ja päivystyksellistä hoitoa vaativaa, niin tekoäly ohjaa suoraan päivystykseen. Klinika Accessin suurimmat hyödyt meille ovat olleet, että se on rauhoittanut hektistä ajanvaraustyötämme ja olemme pystyneet tarjoamaan asiakkaillemme uuden sähköisen yhteydenottoväylän. Klinikin käyttöönotollahan tavoiteltiin nimenomaan sitä, että pystytään tarjoamaan asiakkaalle useita erilaisia tapoja ottaa yhteyttä meidän palveluihin. No, Klinik on järjestelmä, joka tarjoaa potilaalle hyvän yhteydenottoväylän mihinkä vuorokauden aikaan tahansa ja toisaalta myös mahdollistaa potilaan tuottaa se teksti siihen yhteydenottoon rauhassa ja siinä mittakaavassa, kun hän itse toivoo. Ja se on toisaalta sitten ammattilaisilla pohjana siinä kohtaa, kun asiaa lähdetään käsittelemään ja konsultoimaan sitten moniammatillisesti tiimissä toisiaan. No, lääkärille Klinikista on se hyöty, että kun asiakas täyttää oirekuvan, niin se teksti saadaan sieltä kopioitua suoraan potilastietojärjestelmään. Ja siellä on sitten lääkärille hyvin tehty anamneesi. Klinikin myötä ne virhearviot on pienentynyt, koska hoitajalla on enemmän aikaa miettiä asioita ja konsultoida tarvittaessa lääkäriä. Palvelun tulokset näkyvät siinä, että 90% sekä käyttäjä- ja ammattilaiskäyttäjistämme ovat olleet palveluun tyytyväisiä. Ajanvarausten puheluiden määrä on selvästi vähentynyt. Kannustaisin muita kuntia lyhyesti ja ytimäkkäästi. Palvelua kannattaa kokeilla.